Tämä on sinänsä johdonmukainen seuraus Peirsen varhaisesta inferentiaalisesta perseptioteoriasta, mutta se johtaa hänet myös yllättävän lähelle eräänlaista idealistista kantaa. Peirsen nimittäin väittää, että singulaarisella objektilla ei ole välitöntä todellisuutta. Tämä puolestaan merkitsee, ettei millään kognition ulkopuolisella ole yleisyyttä. Ajatukset, jotka ovat luonteeltaan merkkejä, ovat aina todellinen todellisuus. Näkökulmaa voisi kutsua semioottiseksi idealismiksi, sillä siihen liittyy väite, että kaiken olemassa olevan eksistenssi on kognitiosta riippuvainen. Toisin sanoen merkkiteoreettinen idealismi sisältää radikaalin representationistisen teesin, jonka mukaan kaikki on representaatiota. Peirse toki myöntää, että hänen näkemyksensä on altis kritiikille. Sitä voisi esimerkiksi syyttää ulkomaailman vaikutusten laiminlyönnistä. Peirse kuitenkin väittää, että hän teoriansa välttää tämän ansan. Hän argumentoi seuraavasti: jos tarkastelemme mitä tahansa kognitiota, joudumme oppimaan toteamaan, että se on aikaisempien kognitioiden määritelmä. Havaitsemme myös, että aikaisemmin kognitioiden summa ei sellaisena riitä määräämään nykyisten kognitioiden kokonaisuutta. Kognitiivinen maailmamme kasvua ei voi yksinkertaisesti selittää toisia määräämillä kognitioilla. Siksi on pääteltävä, että on oltava objekteja, jotka kykenevät saamaan aikaan kognitiomuutokset. Voidaan siis sanoa, että singulaariset objektit ovat kaikesta olematta todellisia, mutta paradoksaalisesti tämä todellisuus ei Peirsen mukaan olekaan singulaarinen, vaan yleinen. Tässä vaiheessa lienee selvä, että Peirsen vanhainen semiootinen perusprosentia on representaation muoto. Peirse postuloi singulaarisen objektin kognition aiheuttajaksi, joka voidaan vain tuntea inferentiaalisesti, eli kognitiivisen tietoisuuden hypoteettisena rajana tai lähtökohtana. Se, mikä vaikuttaa olevan suora tietoisuutta kokemusobjektista, osoittautuukin välittyneeksi kognitiiviseksi. Puhdas, idealistinen oppi, jota Peirse tässä vaiheessa kannattaa otaksua, että kaikki todelliset oliot ovat nominaalisia, semioottisia ja kognitiivisia idiootteja.